10 seconds to start the working time. 5, 4, 3, 2, 1. Six minutes. 4 minutes. Mutta sitten taas ne muutkin oli kyllä niin kaukana, että en ihan samoin. Niin, laitetaan tulla. Seconds. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Luetaan ensin täältä yksi nimi, se on Alasalmi, ja se on tilastossa kohdalla 16. Eli järjestys oli nyt tämä, että lähdetään alhaalta ylöspäin. Iskenotto kannatti. Vaihtinen. Yritys on hyvä. Paljonko oli prosentti? Prosentit oli 45,22. Haluatteko te jokainen kuulla prosenttia? Joo. Okei, okay, Vaihtisella oli 49,01. Tynkkynen 60,46. Sandberg on 71,76. Parta 72,04. Tämä on 12. Ja 6 siis menee jatkoon. Sitten Savolainen Markku 74,48. 10. Jusliin 75,49. Yhdeksäs Lankinen 78,62. Kahdeksas Röyhy 78,73. Ja seitsemäntenä Jalaste. 81,74. Okei, sitten varmaan nämä jatkoon menijät niin ihan päinvastaisessa järjestyksessä, eli alkaen tuolta ykkösestä sitä varten, että saa sitten valita paikkansa kohdasta 1-6 tuolla. Ei mennä sinne ihan kauimmaisiin. Noniin. Ja valinnan saa suorittaa Malila. 1-6. 1-6. Niin, mitä se tarkoittaa? Kuulosti niin hauskalta. Okei. Haluatko olla ensimmäisellä radalla vai viimeisellä radalla? Sillä
Lähimmällä. Lähimmällä on siis tämä ykkönen tässä. Hyvä. Sitten kakkosena. Se oli siis 100%, että 100 pisteelle ei pääse pitkälle. 100%. Seuraava saa valita radan Wilstein. Okei, 98.05%. Sitten savolainen Janne. 97.4. Kakkosrata. Nelosena on Kokkonen, 95.24. Kolmonen on varattu. Vitosena on Ahvenainen, 88.18. Miten siellä on jäljellä? Nelonen ja vitonen. Nelosen, jolla Mäntyniemi prosentilla 84.26. Mitä, onko mielipiteet tässä lennättäjillä? Kuinka paljon? No niin, kello valmis. 5, 4, 3, 2, 1. Tuomolle tonne. Mikä on tonne? Vasemmalle. Kaks on tuo niin sanotus koivuna. Start of the working time. 5, 4, 3, 2, 1.
rata on aika ketjuja ajamaan, että ne pääsee alhaalta. 10 minutes. Miltä se jäätää lentojen lukumäärällä, niin keskimäärin 180. Niin. Sillä ei pääse enää mihinkään, kyllä se pitää alle 100 jää. Niin keskiä vain. Niin. 1 minute. Mitä kaikkea? Kuinka paljon jäi? 18, 17, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yli 100 metrin starttiverkkoa. Ja siis on monta päivää tuonne. Tarvitaan teitä vähän lisää vielä. Täältä puuttuu roundin numerot. Kierrosnumerot. Mä kyllä pystyn muistamaan. 6 minutes. Thank you.
50 seconds. Seconds. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kun sieltä tulee sitten useampi nippulappuja kerran, niin pitäkää huoli, että varmasti on nimet ja roundien numerot niissä lapuissa. No niin, kiitoksia Juuna. Ja sitten tuota, se tosiaan ne siivet... No, niin ehkä tämmöisessä sitten katsotaan vähän tilannetta. Ei mobiilipeistä siivet.